Niinpä tämäkin tapahtuma oli toteutettu nuorten ehdoin. Suvaitsevaisuus, yhteistyö ja huumori ovat ne aseet, joilla nuorisoa yritetään aktivoida. Tapahtumaa järjestänyt Johanna Andersson kertoo miksi ja miten. Suvaitsevaisuus tulee esiin monella tavalla. Pyritään ottamaan kaikki huomioon, kaikki vähemmistöt ja enemmistöt. Sellainen yhteistyö tahojen kanssa, että ei olla pelkästään tekemisissä jalkapalloseurojen kanssa ja kaikkea vaan mikä liittyy jalkapalloon, vaan kaikki muu otetaan myös huomioon ja mukaan tässä tapahtumassa. Huumoriahan tarvitsee aina olla rutkasti mukana, muutenhan tästä touhusta ei tulisi mitään. Varsinkin niin kuin tässä Lylyn futisvuodessa, niin huumorilla mennään tosiaankin eteenpäin. Palloliitolta kesti 90 vuotta ennen kuin antoi vastuuta nuorille. Milloinkohan muut seuraavat?